nyt tää rupee lähtee porukkaa pois tuolta, kun on 7 tullut sinne kattoon. Noniin. Yes. Nyt ollaan eetterissä. Ei mitään. Lähdetään tuota niin VP:n kanssa pistämään jalalla koreistille. Tuota. Siitä lähtee. No niin, homma liikki. Leikkaa, että aika rauhallisen tahdin saa pitää, kun miettii tätä tuota, niin urakkaa, mikä on eessä. Niin, paljon se kestää siis ajoa? No, en tiedä, tää on 50 kilometriä reilu, että olisiko meillä nopeus semmonen joku 7 kilometriä tunnissa. Kyllä saa 10 se on. Tauot siihen, niin tuota, kyllä tässä oma aika on. Hei, kiitos VP, oli ihan mahtavaa, kun pääsit lähteä. Tiedätkö, että sulläkin on aika paljon kiireitä ja toukua, niin tuota, osallistuu tämmöiseen. Eikä, tää oli musta niin hurjalta kuulostava idea, että tarvitsen pakko lähteä. Mitäs kuuluu teidän keskisuomalainen konsertille tänä päivänä? Sinne kuului aika monenlaista, että ollaan startattu uusi radio justiin liikkeelle ja saatiin justiin sopivasti korona-aikaa uutta toimintaa, kun kaikki tultu hyytyvän. Mutta ihan kohtuullista. Tää korona on rokottanut meitä tosi rajusti oikeesti. Taistellaan ja kyllä siitä taistelusta selvitään, että ihan säpinaa on riittänyt. Mites teillä on tuo liiketoiminta tuossa vuosien varrella kasvanut niin aika hurjasti, niin muistatko, pystyt käsisydämillä sanomaan, että muistatko kaikkien lehtien nimet, mitä omistatte? Niitä on satakunta. En muista, täytyy sanoa heti suoraan, mutta että kyllä mä varmaan semmoisen 6-70 pystyn luettelemaan, jos on tiukka paikka, ehkä enemmänkin. Joo. Mutta ei voi millään muistaa kaikkea. Mutta kerropas vähän tuosta sun niinku urasta ja historiasta, että mistä sulla niinku kaikki alkoi aina? Mä olen Ivasosta kotoisin maalaista, mun poika tuosta Keljosta, aika läheltä tästä, mistä lähdettiin sompaamaan. Ja opiskelin ja olin vähän aikaa ulkomailla töissä ja olin Ensolla sitten ensimmäinen varsinainen työpaikka. Ja mä olen vähän huomisusta keskisuomalaisessa ja olin siellä pitkään hallituksessa ja sitten erilaisten niin kuin käänteiden jälkeen päädyin toimitusjohtajaksi 10 vuotta sitten. Ja mikä oli 10 vuotta sitten versus nyt, niin jos miettii yhtiö kokoa, niin minkälainen ero siinä? Liikevaihto oli silloin 90 miljoonaa, nyt on 230 miljoonaa ja silloin oli porukkaa töissä ehkä joku sellainen 700, niin nyt on 5800. Aika hurja. Se on ollut se muutos kymmenessä. Aika hurja, joo. Aika hieno. No niin. Toivotaan, että pysytään kuivina, mutta hyvältä näyttää. No mitäs konsernijohtajan kesään kuuluu? No kyllä se on työ ja pienimuotoisen lomailun yhdistämistä. Ja muun muassa polkutraktorilla ajattelin. Niin, kyllä. Kyllä, se oli kyllä hieno juttu, kun soitin ja kerroin tästä, niin vähän aikaa oli semmoinen pieni hiljainen hetki, että anteeksi niin mikä? Joo, kyllä piti vähän aikaa kelata, että sitä tässä on kyse, että ei tämä mikään pilapuhelu. Ja mekin varmaan tulee monenlaisia soittoja ehdotuksia. Tulee joo. Kyllä minusta yksi semmoinen niin kuin yksi osa tätä hommaa on just erilaisiin ehdotuksiin vastaaminen ja erilaisiin hyvää tekemisiä ja osallistuminen, joka toki tämän tyyppisen yhtiölle kuuluukin aika paljon. Nyt on semmoinen homma, että tuolla eessä siittää tämän reissun ensimmäinen ylämäki, että tässä pikkusen täytyy kelata vauhtia. Itseäkin jännittää, että minkälaista nämä tämän yrittää valmistua. Mä toissapäivänä sitten lopuksi tämä meidän ajokki, niin tässä on niin vähän vielä epäselvää, että miten nämä ylämäät sujuu. Mäkin vähän tunnustelen vasenta polvea. Mä tosiaan treenasin tämän varten, niin polkuperällä on jokin kunnon lipa. Tämä jäi koko ajo vielä väliin. Siinä on se Korpilahella on semmonen
aika iso mäki siinä, kun lähdetään Korpilahden ja MSA päin, niin siihen mä oon sen verran tehnyt tuossa muutoksia polkia järjestyksessä, että Jokisen Jaakko, joka pelasi Jypissä, teet Ruotsi, niin Jaska tulee sitten siihen ylämäki osuudelle mun kaveriksi. Että tota niin. Mutta kyllähän tämä ylämäkikin tästä ihmeesti taittuu. Tiedä, kova kaveri sä oot, kun vastasit kun perille, niin varmaan tuntee polkeressa. No kyllä varmaan, mä luulen kanssa, mutta ei se mennään etappi kerrallaan. Kyllä tämä aina... Siinä on meidän polkija numero 2 meni siitä. Siitä menee vaihtopaikalle. Helppo huudella vielä tässä voi. Niin, niin on. Joo, tämä tulee vähän mieleen, että minkälainen se on se Korpilahdenmäki. Tämäkin on vähän hätästuttu, mutta... Tämä on vetävänä, mitään. Kevyttä kovaa siihen. Kyllä. Kyllä uutta mäkiä näkyy. Joo, mitä tämä tästä. Tässä näitä traktoriasetuksia sitten samalla hyvä vähän miettiä, että olisiko seuraava sitten pykälä niin siirtää penkkiä eteenpäin. Mulle sopii tämä etäisyys erittäin. Tämä on mittojen mukaan tehty. Niin. Ja ylämään järkeenhän tulee aina alalle. Se on totta. Kyllä mä ajattelin, kummismies tuli. Etelähän se nousee. Miten asiassa... Kovin salpaus selkeä. Kun mä katsoin sitä suojaankaa tällä rullata vähän tässä. Niin sitä reittiä, niin siinä oli pikkusen niinkö enempi alamäkeä kuin ylämäkeä. Hyvin vähän. Niinkö tällä Jämsänkoski välillä. Kyllä. Joo, kyllä tässä on sotkemista riittää muuten. Tässä on semmonen hauska juttu, kun mulle tuli silloin 2,5 vuotta sitten suunnilleen, niin tuo toinen kauppa, se Raipolan kauppa, pidettäväksi. Ja aikaisemmin oli 1 ja sitten oli nyt 2, niin mun mielestä Salmion Mikko ja kaverit rupesi sillä leikkisesti niin kutsumaan mua konserninjohtajaksi. Niin mä naureskelin, että huomenna meitä on sitten 2 konserninjohtajaa tässä, kun ajetaan, että konsernien koot on vähän erilaiset. Mutta... Tiedätkö, siinä on paljon parissa kaupassakirkoilla ei johtamista. Paljon sulla on porukkaa siellä yhteensä? Meitä on semmoinen 15 yhteensä. Se rupeaa viemään tossakin jo henkilöstön johtaminen omaa aikassa. Joo, kyllä, mutta onneksi meillä on ihan huippuporukka. Että on semmoinen, että on kiva mennä töihin ja kiva touhuta. Just oltiin viime viikonloppuna, käytiin vähän virkistäytymispäivää ja käytiin veneilemässä Päijänteellä ja muuta. Se on kyllä kivaa ryhmää. Ja se on aika tärkeä kyllä löytää niin hyvät henkilöt oikeisiin paikkoihin. Se on kaikissa hommissa ja se on ykkösjuttu. Tää onkin tiukka mäki. Pitkä loiva, pitkä. Tulee. Huomenna ei sitten kävelekään, huomenna varmaan isusilla ilman polkimista. Ei se mitään, tuosta alkaa tuosta alamäki. Sitten ottaa nuo
sliksit alle, mutta kun... Traktorin renkaalla mennään. Tää sykettä rupeaa nostamaan. Kyllä, nää ylämäät. Tasaisella tää menee ihan kohtuullisesti. Mutta semmonen 10 minuuttia VP on sun aikaa jäljellä, että ei mitään hätää. Onneksi oli se golfturnaus. Niin alunperinhan mä suunnittelin, että laitetaan kahdestaan koko matka. Tietenkin mä olisin millään ajanutkin, mutta pakko lähteä. Kyllä. Kyllä, se on harvittava yhteensattuma. Joo. Niin. Antaa sama tuntumaan pikkuhiljaa. Nyt vaan pilkku päälle ohi. Niin jo. Mikä se on muuten EP:n tasoituskolmissa? Se on se jossain viidentissä kieppeillä. Mä olin ihan varmaan muuttunut tähän systeemiin. Niillä on hyvä. Sitä on joskus pelattu sitten enemmänkin. Joskus nuorempana, mutta ei nyt vuosikausi. Se on vaihdus siellä 12 ja 16 välillä viimeistä 10 vuotta. Onko sitten minkälainen luotto tämän päivän kisassa? Se on käynyt reitsillä kerran lyömässä. Jaa. Mutta niin, luot on vahva, että sinulle lyö kovaa ja pitkälle. Joo. Mä yritän mennä pallostyvällä. Se on pari kisaa palataan slampleita ja paras palloinen. No niin, kyllä. Sehän on. Sitten. Nythän tää on tämmöstä aika tasaista alankin laskettua tää loppuus. Tässähän jättää. Se yllättävän suuri ero ton. On. Kyllä. Näyttää loivalta, ei huomaa kun autolossa ajaa, et siinä on mitään. Ja kun tässä tätä paino on kumminkin jonkun verran tässä. Tää varmaan painaa se lähelle 100 kiloa näiden varusteiden kanssa. Tämä oli itsekin suurin piirtein samaan sataseen. Joo. Sä painat varmaan 5-60 kiloa. Joo, kyllä siihen 14 tonnia. Valitettavasti tuota niin aika lähellä 0,1 tonnia on mullakin. 93 taisi olla, kun viides kävi Tontarilla. Kyllä tässä on. Mun mielestä se on kovempi, kun ilmoitetaan, että 0,3 tonnia. On ilman muuta. No mites tota keskisuomalainen ja RP olette vahvasti mukana tuossa jupihommissa ollut jo vuosia ajan, niin mitkä on ajatukset edes Suomen joukkueesta? Niin, mä olin tähtiin Valtran liikkeessä päästä.
työstä. Kyllä, se käy työstä. Muutama tankillisi käyttää sinne bensaa, niin huomaa tehneen. Sanoakin, että tuota, tässä on tuota harvinainen tilanne, että kauppias on ihan oikeassa töissä. Kyllä se kauppia hommakin kovaa on. Aika paljon tässä tämän nykyisen työn puitteissa kauppiin niin tutustunut työhön ja tekemiseen. Niin se on hieno homma ja kovaa työtä. Ja se on hieno katsoa tämä keskon koordinan nousua viime vuosina. Se on aika huikea. Joo, ja sitten se on tota, niin se mahdollistaa esimerkiksi semmoisen, että voi vaikka keksiä tämmöisen polkutraktorihomman ja lähteä VPK:ssa ajelleen polkutraktorille. Niin se on sitä, joo, sitten sitä yrittäjän vapauttakin, että voi niinku käyttää omaa päätöön. Miten sä näkisit nyt kun tuota, paljon puhutaan tästä digiajasta ja muusta, niin mikä tämän printerin rooli on tulevaisuudesta? Tuleeko se siirtyä kaikki verkkoon vai säädyttääkö se printti kuinka vahva asema? Asetta siirtyy paljon verkkoja siirtynyt jo, mutta tämä printti säilyy yllättävän vahvana yllättävän pitkä. Että se mitä viime vuosina on tapahtunut, niin se paljon puhuttu printin hiipuminen on ollut paljon hitaampaa mitä on. Ennakoin tietysti sä ajattelin niin esimerkiksi vaikka kauppojen näkökulmasta mainostajille, niin se printti on hyvin tehokas. Tutkittu ja selvitetty, että ihminen haluaa nettimainoksesta eroa mahdollisimman nopeasti, mutta sanomalehdellisesti tilaa sen takia, että se näkee muun muassa K-kauppojen mainoksista. Niin. Ja se on se iso ero, mikä on vielä pitkään siellä. Sitten ne vähän pikkuhiljaa ikääntyvä ostohuuminen porukka, niin kyllä ne haluaa lukea sen paperilehden. Tarvitaan digitoitetta aktiivisesti, mutta viimein ottaa paperia maksaa sitten vähän eri. Joo, kyllä. Mä luulen, että siinä käy sillä tavalla, kun monessa asiassa on käynyt, että kun se on vähentynyt ja melkein loppunut, niin ihmiset rupeaa jossain vaiheessa kaipaa sitä takaisin. Että on paljon esimerkkejä just jostain tuotteistakin, niin joku tietty karamelli tai limukka, niin kun se poistaa markkinoilta, niin sitten menee aikansa, niin ihmiset rupeaa takastamaan. Ja sitten nyt tässä korona-aikana niin huomannut semmoiselle, että siellä vanhan ajan niin kauppatilejä esimerkiksi kysytään ja kyllä. Tämmöistä, niin ja kotiin kuljetetaan tavaraa, niin sehän on ollut ennen vanhaa ihan arkipäivää. Ja se poistui pitkästä ajaksi ja nyt se on tullut taas. Ja uskottiin, että se on kadonnut kokonaan. Niin, kyllä. Se on justiin näitä kiertävää kehää ja paperileiden osalta on osittain käynyt noin. Ja kaikille on tarvittu digille, onko tarvittu paperille. No, me ei tosi pahoilla tuossa. Ai perhana, kukas vauhtia. Tää rupas tuntuu kivalta tää alamme. Kyllä. On taas tuosta vähän tarvua. Jos tulee hirvi eteen, niin kannattaa ottaa. Hei, kiitoksia VP. Aivan mahtava, kun tulit mukaan. Joo, että on heti onnea tsekkiä. Joo, kiitos. Kuvia varmaan voi laittaa tuossa. Voi laittaa ihan kauan tuolla. Hyvä, otetaan tästä vielä tämmönen ensimmäinen osuus on takana ja täytyy sanoa, että no ylämäet on kyllä aika raskaita, että saa nähdä, mutta onneksi tuossa sitten taas välillä päästään rullailemaan nytkin hyvää matkaa ja odotellaan Muuramen kauppiasta tapansa mukaan myöhässä, niin pitäisi tulla tähän sitten seuraavalle etapille ja ajellaan tuonne Muuramen supparille sitten aamupalalle. No niin. Hyvää huomenta. Ei huomenta.
Jaha, onko valmista sinne päin? Joo. Mä sanon näin, että aika tuota niin rauhallista tahtia saa pitää tässäkin päästä. Mitä? Tästäkin päästään tuota niin jolluttelemaan tälleen, ei tarvitse polkea ollenkaan. Päästä tänne ylämäkeen. Päästellään sinne. Huomenta Mika. Huomenta Mika. Huomenta. Hieno kesäaamu. Kerropa vähän nyt tänne katselijoille, että kuka sinä aikaan. Kukkasen Juha ja tulin tuolta Jyskestä ja tota, muurameikko nyt on tilanne päällä. Juha pyysikö tämän reitin, niin tämän tää reitin. Tää on oma työreitti, että mä tykkään tästä tota hissukseen ajella tota, yleensä mä sähköpyörällä ajan tästä reitistä tuolla. Mutta se ei tietenkään mene näin kovaa. Se ei mene näin. Mennään, mutta nyt on varmaan aika lähellä vielä polkun traktorin huippumatta jotain. Onko meillä mittari? Onko 40? Jarrua meillä ei ole. Koska siellä lähenee, niin rupeaa väkeä olemaan. No niin, esimakua Ylämäestä. Ja kyllä, tuo oli tuo. Tämä ei se ollut Ylämäkin. Ei ollut, mutta kyllä sanotaan, että tuossa noin ensimmäinen, mitä oli, niin sinne Korpilahen nousuun, niin jokisen jaskalta odotan kyllä aika paljon. Sen odotukset on kovat. Ja semmoiset tietenkin auttanut, että kaikki nämä alamäet kyllä aina rullata, että se verran monta kertaa saattaa kampeen. Kyllä, kyllä. Kameroille, mutta täällä on tuossa oikein komeet tota pyöräilyhousut. Kyllä, mulla on tämmöinen oikein ammattilaiset. Kävin itässä katsomassa jopa tota, kun se oikeita pehmustettuja pyöräilyhousia, mutta tota, niin en raskinut ostaa, oli satasen melkein, niin, tota, niin saa nähdä, että tuntuu loppupäivästä, että se olisi ollut ihan hyvä sijoitus. Pieni sijoitus kuitenkin, mutta joo. Sujuu kuva hyvin. Nämä alamäet on kyllä. Tästä voidaan tehdä sellainen johtopäätös, että alamäki on tuota, niin, tällaisen polkutraktorioitsijan kaveri. Kyllä, kyllä. Tuo on ihan huikea. Tämä porukka, mikä meitä kuvaa, niin on Agalma Films. Ja aivan ammattilaisia kuvaavat muun muassa Jypin kotipelit ja aika paljon käyvät superihmisistä kuvaamassa ja kaikenlaista urheilua ja tietenkin muutakin, mutta tota joo, niin viimeisen päälle. Porukka. Joo. Niin kuin tietenkin mekin polkijat ollaan. Kyllä, kyllä pitää olla silloin myös kamera, kun mä viimeisen. Kyllä. Niin, aika hyvin muuten pukee sua tuo patteri. Kiitos, samoin sua. Mä vähän kun katsoin tää lähetystä, niin kannattaa pikkusen välillä näin päin, niin kyllä tuonne kamerallekin. Niin ja tuo lippis näkyy. Niin, kyllä. Joo. Mehän pitää varoa, että ei mennä ohi siitä muurallista kunnallaan. No se on kyllä totta, että keretään huomata, mutta onneksi tuossa on pari ylämäkeä ennen sitä, niin mä veikkaan, että vauhti hidastuu sen verran. Kyllä varmaan joo. Huomataan kyllä. Siinä on nimittäin muistini mukaan niin aika kohtuullisen niin nasakkakin ylämäki. Joo, mutta se on hienoa maalaismaisemaa, niin se menee ihan huomaan. Joo, ja kyllähän sitten tarvittaessa niin voi menee hätää työntämälläkin. Ennen menee. Sattu keli hyvin. Yöllä on vähän tullut vettä. Kokeillaan vähän meidän radioliikennettä. Onko kaupalle vai huoltoalalle? Tänne huoltoalalle.
ruuka. Käytiin tuolla Suolahdessa Valtran tehtaalla ja ajeltiin sieltä niin meidän turvatraktori Jyväskylään, niin kyllä siinä jotakin on tiedäkö aika semmoista niin miehekästä vetää tuolla Valtralla ison kauhan kanssa, jota se on aiheuttaa semmoista kilometriä autoletkät sinne. Minkä saa sitä vahtia tuollaisella päässä? Tuo on liikennemalli, että se meni parhaimmillaan 53. Että eli tätä luokkaa? Tätä luokkaa, ei ihan näin kovaa. Tuossa muuten tulee jo tuonne mukaan. Kuka meitä työntää, jos meitä ei kuka. No niin. Sen verran kyllä keskolle terveisiä, että kauppiaskoulutuksessa ei tästä kyllä varoita. Ei ollut puhetta kyllä. Ai ai. Joo, sieltä rupeaa huippu näkyy. Tulee haiskattaa, että tässä ollaan jopa edellä aika. Oh, anteeksi, pienemmät katsojat sieltä. Tuota niin. No niin. Päästään rullaan. Tullaan kohta tänne Muurame. Uhuh. Tästä ajettiin semmonen koko päivä urakasta 40 minuuttia ja kyllä se hyvä tulee tiettyä jalkojen osia ottaa jo ihan hyvin, että päässä on hierontavara tuho, mutta on jo loppunousu. Näin, että joo.
Joo, ja kyllähän tässä jalat pertyy tämmösen mäkien aikana. Kyllä, kyllä. Tässä on ihan hyvä. Hyvä saada vähän noista tänne. Oh, oh, palauttavaa. Komma jo lukupeli kyllä. Mikäs on tota... Mitäs sitten pyörä, kun kestää tietenkin loppuun asti, niin, niin tota, tuleeko ihan rakkaussuhde tähän vai? Mä ajattelin, että mun juuri ensi kesänä ajettu jäämerelle tällä. Niin, niin. No sehän käy, että... Noin. Ai, että tuolla kyllä siitä jo semmonen mäki, että... Tota... Eli sitä aamukahvia, mikä siitä on se mää jälkeen, niin tota... Nyt on oikeesti tossa noussut varmaan joku aika lähellä yhdeksi. Se ei oo näin jyrkkä. Ei oo. Se on vähän miten. Nyt on. Nyt on niin. On kriittiset paikat. Tätä. Kyllä se vaan. No niin. Sitten on nautiskella. Hieno. Mä veikkaan, että tässä saa ihan kohtuullisen treenikin jaloille. Ja vaikka sulla on pohkeet huomenna ihan eri sarja. Joo. Sulla on uudet New Balancet tätä varten. Ja... Ei kyllä nää on tota... Nää on sisään ajettu. Noni. Meisikö boksereita vaihtaa matkaa aikana kertaa aikaa vai samoilla loppuasti? Noni. Se vähän riippuu, että... Mitenkä tämä elimistössä käyttää. Niin, niin. Konoset vai? Niin mukaan tulossa vielä aika. Pikku, ei joku pikku nyppylä nostaa niin sanotusti vuoremen huipulle, ihan eri vuoren huipulle, mutta et sieltä näkyy sitten kauppaa ja moottoritietä ja pelua. Ai me ollaan jo tässä. Mehän ollaan jo tässä, kun ei tää no, eihän tässä ole mitään. Ei. Me ollaan 15 minuuttia vielä ketuja. Kyllä, vahvit menee vielä tähän mun polkuporoon. Niin menee. Tosi silloin hoidettu hyvin. On tosi hyvin. Tosi hyvin kyllä. Mä annan vaan tätä sun katkia, niin ehkä että meikäläinen katkii sinne tuota lomaa. Se on hyvä, että saadaan aina tuoretta. Nythän meille tulee sitten tuolta Sukkorilta niin Beastin Blackin rumpali Palokankaan Atte tuota polkemaan. Ja... Eiks rumpaleillakin jalat käy kuitenkin? No nythän se nähdään. Ne rytmi tajuaa tässä tarvii. Niin. Attehan on käsittääkseni myös niin Pohjois-Pohjanmaan poikia kuin minä, niin se että meillä on pari juttuvasti siitäkin. Joo. Oliko luvattu jotain musikaalista ohjelman päivää? En tiedä, tässä vähän jännittää. Ai että. Nyt
katto. Kun... Tähän mentiin, nyt voisi ottaa, mennäänpäs tuon suojelin, että heillä. Joo. Nyt pitää ottaa vähän nyt tän. Suolastahan sä tarvit kyllä, että tota, olisi joku pasteja tai... Se voi olla kyllä semmonen suolainen pasteja. Joo, niin. Sen verran tässä pitää niin, ottaa kyllä myös huomioon, että kun tässä ei, tota, niin, ei ihan mahtunut rakentaa WC-tiloja tähän. Niin joo. Faktori. Se oli kyllä meillä suunnitteilla, mutta ympäristömäärä astui vastaan. Joo. Jees, sua rupeaa olla eka 50 minuuttia takana, niin... Joo, ei ole enää kuin semmonen... Mitä tässä toi sitten? Nyt ei tullut, nyt päästä. 80 tuntuu. Meitä se, onko se ihan... Ihan vielä ihan hyvä. Kyllähän tuo jo vähän jalossa tuntuu, mutta kun tota niin... Pitää ajatella niin vähän pitemmän. Ja tässä polkutraktorihommassa on vähän niin kuin veneilyssä, että... Kun sä oot tässä polkutraktorissa, niin sä oot vähän niin kuin jo perillä, että... Niin, niin. Se matka on se, niin kuin, kyllä. Matka on tota tärkeämpi kuin se päämäärä. Joo, joo. Mä vähän mietin, että miten tää tuntuu, niin se tää tuntuu just veneilyltä. Niin tuntuu, joo, sama juttu. Jalat pikkusen joutuu kovemmille kuin veneissä. Sitten jännitetään, että onko henkilökunta musta nyt avata oven. Niin kyllä. Se on vähän nolo, jos sä rupeat kohti rähjää tässä lähetyssä. Se on. Peitellään kamerasta. Siellähän meidän rumputaiteilija jo ootteleekin. Mitä näitä herää? Ja kyllä innokkaana on aina seuraava ottamassa. Se on hienoa nähdä kyllä. Beast in black! Go, go! Lähtikö se menee? No niin, pannaanko parkkiin? Etään tuonne sivuun. Sivuovelle, niin se varmaan olisi tota... Tää on yleensä täynnä kuitenkin puoli 9. Niin. Tänne näin. Noniin. Stuntmanista loppupäätöisyyttä. Joo, siis. Se voi olla hyvin, että haluaa. Pitäis se tota... Raktori vetää vaikka tohon noin, niin kun mennään just toi ajoväylä tosta. Tämä ajan tätä eteenpäin. Ois se joku luppa. Käsiä.
Meillä on Atte täällä nyt sitten tuota niin... Oho, kato. Kato. Tipuun kyytistä. Se olisi ollut nolo, jos olisi nilkka murtunut tuossa. Hyvä startti. No niin, sitten lähdetään osuudelle 3 ja aika rauhallinen vauhti saadaan pitää, nimittäin huomasin sen tuossa juuri, että tässä on tuota niin... Matka... Vauhti ei tapaa, mutta matka voi tappaa. Niin, niin. Hei, aivan huippuhatte, että pääsit tuota niin... Lähit mukaan tämmöiseen hullutukseen. No, kyllähän sitä nyt. Tässä kun on ollut vähän vappaata näistä keikkoista, niin voi tämmöistä kaikkea muuta hauskaa sitten niitä eestä keksiä. Kyllä, tota... Aten kanssa meillä vähän semmonen sillä tavalla yhteinen historia, että molemmat ollaan tätä kotoisesta Pohjois-Pohjanmaalta, mistä tulee aika hienoja miehiä, ollaan siitä aika samaa mieltä. Joo, kyllä, näin sanon. Tota niin, meillä on sitten tuonne harrastekiekko tausta, että Atte on tuota niin, mulla jäi tuolta jo vuosien takaa mieleen, kun Atte oli ainut sitä, joka pelasi aina ilman sukkia. Sukkia, joka avojalka aina luistimeen ja ihmetteli aluksi, että mikähän tuota niin, mikähän jamppasi tuokin. Sitten se hyppäsi yhtäkkiä, niin oli aika hyvä sillä kentällä ja hyppäsi yhtäkkiä maali vahiksi ja oli hyvä siinäkin, että niin se niinkö vähän ärsytti. Sitten se Atte siellä pelaili meidän kanssa ja tiettiin kyllä, että on aika taitavaa tuota rumpaloitsi, mutta kyllä stoppi meni. No, tuommoinen akuankka auto. Niin joo. Niin tota, siellä meidän kanssa sitten tosiaan pelaili harva se ilta ja tiettiin, että rokkimiehiä ja kovaa rumpalia. Yhtäkkiä se hävisi sitä kuvasta ja sitten vaan tuli tota niin, ilmoituksia, kun se on ympäri maailmaa kiertää tuolla rokkibändin kanssa. Kertoo vähän, että miten se, niin kuin se meni se oikein se kuvio. Tuo sun niin kuin musiikkiura. No. Mistä se on lähtenyt? No, se on kyllä muista aika pennusta asti. Muistaakseni alun perin ensimmäisenä tuli haaveltu bassokitarran soitosta ja onneksi oli sen verran fiksut vanhemmat, että ne bassokitarraa lapselle ostanut. Joo, Ursinin nipalle vaan terveisiä. No sitten seuraavaksi vähän niin kuin oli sähkökitarra mielessä ja sitten yhtäkkiä äitini pongasi ihan paikallisille heistä, että musiikkiopistohakiin rumpalle lyömäsoittajia. Joo. Sinne sitten olisin ollut 9-vuotias. Oliko tämä siellä Nivalassa? Tämä oli Nivalassa, joo. Siitä oikeastaan sitten iän päivää kavereiden kanssa jotakin bändivirityksiä. Ja... Lähet sinne oikealle, niin siitä kaupalta ne Harvialle päin. Muuramme keskustaan. Selvä. Mä luulen, että sä saat meidät kyllä kiinni. Bändejä oli ihan päivä sinne sitten, jos minkälaisia. Ja... Mikä oli ensimmäinen bändi? No en kyllä muista edes nimeä, että... Mutta mikä oli ensimmäinen, minkä näistä olit keikalla? Taisi olla semmonen kuin Cross Warriors, tuota seuraava homma. No Agonizer oli ehkä ensimmäinen. Niin käytti jopa Suomen sinkkulipuolella juuri kolmantena muistaakseni. Ja no, jossakin vaiheessa sitten Thunderstone, se vähän ehkä jo enempi mainetta niitten orkesteri, että sitten alkoi riittämään keikkahommaa. Keikkahommaa jonkunlaista rundastakin välillä ja nykyään sitten tosiaan Beastin Blackissa. Ja no Thunderstonekin on edelleen silleesti olemassa, että kyllä me tälläkin hetkellä jotakin pientä. Miten sä päädyit siihen Beastie Blackiin? Miten se meni se prosessi? No sehän on siis Anton Kapasen perustama bändi. Ja niillä olisi ollut sitten tämmönen lämpärirundi Vaspin lämpärinä. Ja se niitten alkuperäinen rumpali Sami Hänninen ei päässyt sille rundille. Niin antoi sitten
vähän kysellyt porukoilta, että mistä taas sinne rumpaliin. Ja oli sanonut minun yhteystiedot ja soitti sitten, että olisi tämmönen kuukauden reissu Vaspin lämpö tällä hetkellä. Tarviko miettiä kuin pitkään? No, semmonen 5 sekuntia ehkä. 3-5. Sanoin, että totta kai minä lähden. En ollut kuullut bändiltä yhtä biisiä eikä mitään, mutta kuitenkin sen verran aina ollut se pyrkimys ja intohimo tuolla. Eli huomaa tässä, kun istut polkemassa, että on aika vaikea houkutella mihinkään. Nimenomaan joo, ei ihan helpolla lähde mihinkään hullutuksen mukaan. No, se on varmaan, jos Ivalassa aikana musiikkiopistolla joku olisi sanonut, että ei tätä ajattele, niin me ei tänne vastin läppäriksi soittelee tuossa, kun mennään vähän aikaa eteenpäin, niin ehkä uskon silloin. No ei sitä ehkä osa. Ei sitä ehkä osa. Kyllähän tota niin, niin tosiaan kutsumassa muista tuuroa ja näin. Joo. Tota, no Vaspirudille kävi niin kuin kävi, jokainen voi katsoa netistä uutisoinnin. Tää 4 keikkaa, kun me soitettiin sitä. Sitten sieltä lähettiin Pekka. Joo. Ja tuota niin, niin. Siinä sitten silloin itse ajattelin, että no tässä se varmaan nyt se oli, että ei tee hirveästi meikäläisellä rundia pukata, mutta hetki sitä meni, kun se Anttu soitteli, että tulisiko vakkariksi bändiin. Siitä sitten lähti. Aika sitten on riittänyt menua tätä no niin vuotta lukkua. Paljonko olisi ollut keikkoja nyt? Sanoitko, että 60? No mä muistaakseni, joo, mä laskeskelin niitä jossakin kohtaa, että muistaakseni 60 jommalle kummalle puolelle se asentui, montako peruuttiin. Että joo. Kerkkiä tekemään kaikkea tämmöistä. No niin, kyllä. Missä maissa olisi pitänyt pikertää nyt? No tota, tämä kesähän olisi ollut aika pitkälti Keski-Euroopassa festareita ja toki Suomen festareita. Ja muun muassa alkukesäistä keväästä olisi ollut Brasiliassa ja sitten tuolla Venäjää ja olisiko siellä ollut peräti Ukraina ja kaikki. Et joo. Kyllä siinä muutama lentokilometri jäi lentämään. Miten sulla tuo, sulla on kuitenkin siviilityö edelleen siinä rinnalla olemassa, vaikka työnantaja on suhtautunut hyvin tähän sun. Kyllä joo, työnantaja on ollut oikeinkin hyvin suhtautunut ja itse asiassa tota, niin edellisen toiminnanjohtajan aikaan, niin hän sanoi minulle aina, että minä olen tämmöistä kyllä normien pitää maailmaa nähdä, että mene vai. Niin. Nykyinen toiminnanjohtaja, niin edellisen kerran kun tuli rundilta meiltä kerran taas työpaikalle takaisin, niin muutama tunti siinä kerkesi olla, kun se tuli jo juttelemaan, että niin sulla on seuraava rundi tässä ja sitten, että mä kerran ei siitä mennä hänen. Niin, niin kyllä, kyllä. Joo. Että hyvin on kyllä, hyvin on töitä, kun se pärjätty. Mites tota niin, semmonen tota niin, taas mielenkiintoinen juttu, että tota vaimo valittiin justiin uunituoreeksi Jyväskylän kaupungin viestintäjohtajaksi ja aika tota semmoisessa vastuullisella tuolilla istuu ja tota niin aviomies painaa sitten rockibändin kanssa ympäri maailmaa, niin se on aika hauska tuota tämmönen yhtälö. No joo, onhan se varmaan melkoinen kombinaatio, että tosiaan vaimolle onnittelut. Tässäkin kohta, että kaikkihan sen tiesi, että hänet siihen valittaa, niin, mutta niin hän itse ei sitä kyllä. Joo. Mutta on siinä tietenkin jonkinlainen sovittelu niin, se aina on aikataulussa. Hänellä varmaan aika semmoista arkipainotteista työntekoa ja sulla sitten on enemmän kuin viikonloppu no, silloin, kun bändi kiertää. Näin se mennään. Siinä pitää vähän katsella sitä yhteistä aikaa. Kyllä joo, että nyt tosiaan kun sitä tämmönen kesä, että kaikki on peruttu. Todennäköisesti se on itselläkin nyt muutama vuotta eteenpäin ajateltuna, niin sitten tämmönen kesä, että todella hirveästi olla menossa, niin tarkoitus on, että me voidaan vaan olla mökillä yhdessä. No niin. Mutta teilläkin on hirveästi aika pitkä yhteen historia, että ei sinällään ole mikään tota niin on niinku aika varmoilla puheilla. No joo, kyllähän tässä nyt on yhteistä tietä menty. Jaa, toi tosi hyvä yrittää jotakin vuosilukuja muistella. Mä en kysynyt vuosia, niitä, vuosia. Ei tuota mitään katon noloja tilanteita katon. Just näin. Se olisi nolo, että jos se nyt tähän loppuisi. Totani, mites tuo
niin ei kuitenkaan tullut tämmöstä NHL-pelaaja juttua, että kun NHL-pelaajalla tota ura loppuu, kun mies on ollut koko ajan poissa kotoa, yhtäkkiä se onkin siinä koko ajan, niin rupee parisuuden rakoilemaan, mutta niin. Teillä on käynyt ilmeisesti päinvastoin. Joo, ei semmoista ei kyllä nyt tullut, että no niin. Enemmänkin just tietysti, totta kai tympässä ja perruttuna keekit ja näin päin pois, niin. Mutta tosiaan tuota niin, sitten on asennetunut sille, että no mukavaa välillä näinkin, että on oikeesti aikaa tehdä kaikkea tämmösiä hauskoja juttuja ja se en sano, etteikö se keikkaileminen olisi hauskaa, mutta että erilaisia hauskoja juttuja. Tietenkin siinä on se, että se Emmi tietää, että sä kyllä vielä lähet siitä sinne keikkailemaan. Että niin, kyllä, kyllä, joo. Joo, se, lopullisesti jää sinne kalsareissa kävelemään. Niin, mä ihmetellyt, että miksi se sitä kammasta nyppii niitä piikkejä aina aamulla. Että se varmaan laskee seuraavan rundin aamuja. Mites tästä rockimaailmasta, niin mikä on tähän mennessä niin semmonen mieleenpainuvin keikka, mikä? No nyt onkin paha. Joo, no ehkä ensimmäisiä Beastie Black-keikkoja, kun tavallaan bändi oli kuitenkin melko silti tuntematon vielä. Yksi levy oli tullut ja toi mikä se ne oli siellä Hyvinkään lentoasemalla? Ei muista edes Face Rock Festihän se on. Tosi vaikea nimi muistaa. Ei oo! Ei oo! Niin siellä sittenkään varmaan oltiin yksi päivä ensimmäistä bändeistä pääluvalla ja sinne lavalle, kun me rumpustiin taakse, niin sitä väkkeä on ihan hulluna ja kaikki dikkasi. Se oli vähän niinku semmonen, että nyt tässä on jotakin erikoista menossa. Joo. Toki semmosia hienoja keikkoja sun muuta mahtuu kyllä paljon, että se on niinku koko rundi Nightwishin kanssa, sehän oli ihan käsittämätöntä meininkiä. Jengiä oli joka päivä se 10 000 plus. Se oli kyllä. Joka ilta oli omanlaisensa kokemus. Ja hei, joka ei oo nähnyt, niin käykääpäs YouTubesta hakekaa Atte Palokangas ja Rummuninga nimellä videoita, niin on semmonen kapulavirtuosi kyllä tässä, että en oo kyllä toista nähnyt, että sulla tavaramerkki on, että sä pyörittelet ja heittelet tätä rumpukapuloita aika näyttävästi sinne, niin mistä sä niinkö kuitenkin suuri osa rumpalaista ei sitä tee, niin missä kohtaa sä huomasit, että on niinkö syytä olla myös niinkö tämmönen jonglööri sen lisäksi, että on rumpali? No itse asiassa varmaan Stratovariuksen, ei ollut alkuperäinen rumpali, vaan oliko se nyt Stratossa niin järjestys toinen rumpali, ainakin levytys järjestyksen mukaan, niin Jörg Michael. Sillä oli semmosia kaikenlaisia kapulaheittojuttuja ja pyöritysjuttuja, niin sieltä se sitten jäi vähän itsellekin, että noita hyvää siellä setin takana viihdyttää muitakin kuin itseensä. Niin, se on kyllä, kannattaa katsoa sieltä videoita, niin siellä on. Se on tää huiman näköistä tuo Ateen musiisointi kyllä, että siinä tulee, siinä saa samalla pääsylipulla niin kaksi juttua, että saa sekä tuota niin hienoa rumputusta, että tuosta sirkustaidetta lähestyy. Kuinka monta kertaa, onko sulla joku koko ajan sinä käden ulottu vielä varakkuulla, että jos se heitto epäonnistuu, niin se onkin, ei mitään siitä. Onhan, jatka. Kyllähän siinä on niitä. Vaikka ikinähän niin ei käy. Ei niin ikinä käy, mutta hyvä olla varmuus, koska sitten jos ne jättää pois, niin sitten tippuu heti. Kyllä. On kyllä molemmin puolin käjen ulottuvilla kapuloita sitten saatavilla. Miten sitten, jos aloitetaan vähän tämmöstä rockibändin elämää, niin meille tuota tavan tallaille ja tavan korkioille, niin minkälaisia juttuja löytyy Beastie Blackin raiderista? Jaa, sitä on vähän muokkailtu välillä, että joskus siinä oli jopa kovaa alkoholia pullollinen, mutta se puotettiin pois. Eikö se ole nykyään, nämä bändit on vähän tuota tämmösiä, että ne on tiedäkö nykyajan rokkarit, niin ne ennen keikkaa istuu lootusasennossa ja juo yrtiteetä, että joo, ei meillä ihan siinä olla. Aika paljon se homma siitä, mitä se on joskus ollut. Joo, ei meillä ihan siihen ole päästy, mutta kyllä se menee niin, että istuttaa sillä päkkärillä ja kyllä siinä saatetaan olut nauttia ennen keikkaa, mutta osaan nyt paljon puhelinta ja osaa surffailee netissä ja osaa saattaa jopa välillä lämmitelläkin. Oho. Mutta se on kyllä harvinaisempaa.
Ja eikä ilmeisesti et oo kovin montaa telkkaria vielä heittänyt hotellihuoneen ikkunasta kadulle. No ei, jos ei tullut kokkeelta, se on nykyään vähän hankkeelta, kun on taulut telkkaria. No niin, joo, jos on pitää laittaa raideriin semmonen putkitelevisio, että saa niin ottaa joo hotellille mukaan. Se on kyllä totta, että se olisi nappuna. Jarno on vähän tämmönen hieman aggressiivinen, mutta... Joo, se kuulosti rajulta. Paistinen taitaa olla hieno polkaisu päivä. Meillä oli työvoiman pulaa vissiin. Meillä on huomattavasti lehpo jottu ylämäkkiä paljon, oikein mukaan alamäkkiä. Tässä on nimittäin tällä osuudella ei ole mäkiä paljon ollutkaan. Tässä ei. Tuo aikaisempi osuus niin oli paljon mäkisempi. Siellä Jämsän metalli- ja kuljetuksen kaveri, kun jämsäläistä osaamista on pitänyt tuoda tänne. Passorumpua polen kuinka niinku voimakkaan. Joo, siinä on vähän eri tekniikka, mutta kyllä se tässä sitä juttu vähän vielä noppempaa vittaa välillä. Kyllä. No, santa. Onko tuota seuraava keikka kuitenkin jo tiedossa? Ne on siis elokuullahan on silleen, että meillä Sotkamossa on näillä näkymin varmasti yksi keikka, että se on semmonen pienempi. Onko se varma, että se pidetään vai? No kun minulla ei ole tietoa sitä, mutta onko kellä vielä tietoa? Niin, se on vielä vähän alkaa. Ei ole minulle asti ainakaan valunut tieto vielä. Joo. Toivottavasti, jos vaan mahdollista. Niin... No, tai se me voidaan ottaa sut sitten päähän sinne niin viljarokkiin. Niin, niin kyllä kyllä. Sinne voidaan sen verran tehdä semmonen. Niin... Joo, sitä oli puhetta joskus viljarokista. Joo, tota niin, no mites, tuleeko? No tulee sen, että just niinku Pohjois-Pohjanmaalla Pyhäjärvellä on mökki, niin siellähän mä varmaan kesäloma aika pitkälle vietetty. Niin, kyllä kyllä, joo. Tarkoitus on se. Sitähän meillä Rantsilasta, mistä on kotoisin, niin oli tätä silloin yläaika aina bussikuljetukset Ivana Kuiskulla. Ja kyllä kyllä, joo. Tää käytiin kolmatta naista ja monetta katsomassa perkynttiä ja... Joo, Tuiskulla on. Virverostia ja... Kyllä. Joo, sehän nykyään taas toiminnassa Tuiskulla. Aha, no niin. Siellä on ihan yökerron meiningit ja isossa salissa keikkoja. Lähdäänkö käymään jos Tuiskulassa? Joo, mennäänkö tällä? Mennään. Toivi on reitti. Onko siellä polkutraktorin parkkeja siinä pihassa? Kyllä siellä on varmaan yksi polkutraktori.
Miten sulla tota ystävät ja kylänmiehet suhtautuu, kun sanoit, että lähdet tota ajamaan polkutraktorilla? No, kyllähän pientä huvitusta herät. Varmaan nyt vielä enemmän kuin sä ylämäessä puuskat. Niin, kyllä. Mutta tota, Jokisen Jaskalle vaan terveisiä tosiaan, että meillä on Jaska on sitten Jaskakas, mennään sitä korvilla sitä pitkää ylämäkeä, niin se voi olla semmonen tuota niin, mikä jakaa jyvät ja akanat. Vähän huolestuttaa, miten se Jaska jaksaa. Itsehän kyllä jaksaa. Niin kyllä. Joo, täytyy sanoa tämmösen vähän pitemmän loivan me melkein päätteeksi, että ei käy katteeksi. Joo. Tämä tästä. Ilma on mitä mainio tämmösen pieni tuulenvire ja alkaa vielä on vettäkään vuotta. Kyllä. Me ei sanota, että vaikka on shortsit jalassa, niin ei kyllä palele yhtä. Joo, ei tarvitse kyllä yhtä enempää palata varmasti. Mutta toivottavasti ei hirveästi lämpenekään tästä. Tästä kannattaa Riihivuoreen, niin haluatko, että käy vaan Riihivuoren huipulle ajamassa ja takaisin vai? Se on vaan semmonen välietappi kyllä tässä. Niin ois joo. Piristävä. Mä veikkaan, että se vois kyllä jäädä tekemään. Tämä on hieno laji. On. Ihmettelen, että miksi se näitä enempää näitä tien päällä. No voidaan molemmat sanoa, että on kotiasiat kunnossa ja urheilu maistuu. Kyllä, kyllä. Urheilu tuntuu kiinnostavalta. Joo, tämä on kyllä, kyllä ihan mahtavaa. Että mun mielestä Beastin Blackille voitaisiin joku promo tehdä, että nyt johonkin vaikka Vakkelin keikalle, niin mennään tuota täällä. Niin, eikä tässä on perään koukkukin. Niin itse asiassa se meillä on tänään vielä tulossa semmonen erikois, että meillä tulee yhdessä vaiheessa niin tähän kärryperä. No niin. Meillä on tuossa, kun viipäät taakse, niin siinä on vetonuppi. Niin mä katsoin, että meillä on että se korpilla he katkalle sitten. Joo, se on siinä aika tasaisella osuudella on se. Niin ei, ei oo tota nyt voi vaan tarulla. Noin. Mä ajattelin, kun tässä on tätä polkemista jonkun verran luvassa, niin tämä nää alamäkiosuudet, niin anna vähän niitä rullaa. Se on ihan hyvä. Tai vierailkehot, nyt pitää blogia lujaa. Ja hei, kaikki sitten siellä vastaanottimien ääressä, niin muistakaapa se meidän hyväntekeväisyysjuttu. Elikkä sieltä K-Market Vilja-sivuilta löytyy ja sitten Pelastakaa Lapset ry sivuilta suoraan. Mennette Pelastakaa Lapset ry sivuille ja haette sieltä polkutraktoritempaus. Tai sitten siellä on suora linkki, niin käykää joku tuota niin proponen sinne laittamassa vaan, jos mahdollisuuksia löytyy, niin kaikki menee suoraan sinne Lapset ry:n kotimaan koronakriisihoitoon, että siellä on paljon semmosia lapsiperheitä, mitä niitä on tää koronahomma osunut kovaa, että jos on vaikka molemmat vanhemmat ja lyhyttämässä muuta, niin pikkumäkiä välissä. Oikein hyvä. Tämä
on Simonkin kyllä. Kyllä, että täällä on mukava, äärimmäisen mukava miehiä. Mä huomioon, että rumpalit pääosin on tuota, niin aika mukavia miehiä. Tuntuuko se siitä, että ne on takana vähän piilossa, niin ne on pakko olla mukavaa. Niin, niin, se, niin. Joo, olisi varmaan vähän se. Ja sitten vaihdittaa semmoista pitkää pinnaa, kun niitä kaikkia pönttejä raahailee ikään. Niin, totta. Jos, totta. On, jos on yhtä semmoinen vähemmän mukava, niin voi lepästi ne pöntöt lentää mehtää sinne roudossa. Mitenkäs, jos sä rakennat sen sun setin niin ihan tuosta autokyytistä, niin kauanko menee aikaa, että ne on sillä tavalla kuin haluaa? Nyt voi mennä vähän kauempi, kun tosiaan uusetti alla, niin. Että se on vähän erilainen, mutta semmoinen puoli tuntia, kolme varttia, jos se liikkaa kiirettä pian. Joo. Siinä se on. Mutta nykyään onneksi on niin hyvä tilanne, että siellä on Beast in Black hommissa, että siellä on Quickin Toni hoitamassa meikäläiselle tätä toiminpidettä, niin voi itse vaan mennä sinne päkkärille, ne paljon puhelit. No niin, kyllä. Siellä on siellä ohrapirtelö kädessä ja jalat pöydällä siellä. Just näin. Meet sitten valmiiseen. Näin se menee. Sitten Toni pari ensimmäistä biisiä soittaakin sinne. No, olen vähän yrittänyt välillä, että jos se muutama on vetää, mutta ei se ole vielä suostunut. Ei ole vielä suostunut, joo. Tuo muuten tulee tuonne mutkan merkki, että pitää ottaa vähän pois, että pysytään taistella. Joo, kyllä tässä on vähän hurja halunnut vauhtit. Hirvittää. Kyllä, tota niin. Siinä nimittäin harvina tehdään oikealle ja sanoo, että 8.30 vai 9 ollaan ja kello on 8.31. No niin. Ja tämä on kellon tarkkaa työskentelyä. Tämä on kyllä. Ei voisi paljon paremmin mennä. Tässä käy kyllä niin kuin autolla ajassa huomaisi, että on lämmäkin. Ei. Ekologista tuntee. Ei huomaa, joo. Ja tuossa itse asiassa tuossa vanhalla nelostiellä tuossa, niin siinä oli yllättävän kovia mäkiä, vaikka siitä on ajanut satoja kertoja. Niin joo. Autolla, niin ei ole. Mä en tullut tehdä tässä mitään mäkiä on, mutta... joo, kyllä ne... Mä en tiedä, että ne on. Joo, pyörällä sinne huomaa vähän erillään. Jostakin syystä. Joo. Mutta aika tyylikkäästi siinä on batteritölkki pysynyt kädessä koko matkan läikyttämättä, että siitä... Niin, alussa myös puolta koko mies ja tölkki. Siinä tullaan. On muuten hieno tää tehas. Tässä on vähän. Siinä tulee kiuas poikineen. Joo. Kiuas poikineen varmasti. Tuolla tuota, niin on kato meillä... Siellä on meillä tuota, pitäis tulla sitten... Seuraavana tuota... Meidän kummipelaaja Kalajaniska Oskari lähtee sitten seuraavalle etapille. No niin. Muistakaa, pistäkö tuota niin... Atte Vilku sinne oikealle päin. No hyvä. Hallittu tyylikierros. Saadaan tämä tota... Hei, kiitos Atte, aivan mahtavaa. Kiitos, tämä oli hyvä aamualoitus. Voi lähteä remppahommiin. No niin. Oi, nyt vähän virvitellään. Saattaa ottaa paljonko on akkua jäljellä. Tää vielä. Tää ollaan liveen päällä. No niin.
mä ajoin tätä isoa tietä, niin siellä oli varmaan parin kilometrin jono. Mä mietin, että oot sä sitä tullut. Kyllä. No mitäs Oskari kesään kuuluu? Reeniä ja golfia ja... No niin, hyvä. Tees tuota... Eipä se ihmeellisempi. Joukkue on nyt ensi kaudelle uusiutunut aika tavalla ja... Kyllä. Siellä on tuommoista nuorta kaveria, niin minkälaiset on niinkö tunnelmat niinkö tästä uudesta joukkueesta? Hyvät fiilikset. Hyviä jätkiä, ketä tuli uusia, että ei ole mitään pahaa sanottavaa ainakaan, että positiivinen vaikutelma. Eihän mene kauaa, tuossa 2,5 viikkoa, kun me kerettiin yhdessä reenata, että kuitenkin.